Kuvittele kiitäväsi ylösalaisin valtavien G-voimien puristuksissa. Kuvittele sinkoutuvasi raketin vauhdilla korkeuksiin ja putoavasi alas yhtä huimalla nopeudella. Kuvittele itsesi kaltevalle pinnalle, vesiputoukseen, pyöriväsi vinhasti ympyrää vailla päämäärää, mekaanisten kanojen keskelle. He ovat valmiita kaikkeen tähän. Tämä on Linnanmäen testiajo. Minä olen Arman Alisad. Tervetuloa Linnanmäen testiajoon. Seuraavaksi nähtäviä laitetestejä ei tule missään nimessä, missään olosuhteissa kokeilla muualla kuin Linnanmäellä. Tuleva testiryhmämme tulee asettamaan itsensä alttiiksi nopeille suunnanmuutoksille, koville G-voimille, kieputuksille ja ennen kaikkea järjettömälle hauskanpidolle. Tämä on Linnanmäen testiajo. Muomat vahvuudet testaamisessa on kestävyys. Mä oon ollut täällä Linnanmäellä Kirnun maailmanmestaruuskisoissa ja mä pyörin tunnin verran tossa Kirnulaitteessa. Mulla oli sen verran niinku pakka jumissa sen jälkeen, että mä uskon, että mulla on niinku tämänkertaisista niin testaajista kyllä vahvin kokemus. Mä tykkään eniten kaikkein hurjimmista laitteista. En mä pelkää yhtään mitään. Mulla ei ole minkäänlaista itsesuojeluvaistoa, niin lintsi sopii mulle oikein hyvin. Mua pelottaa kyllä joo ja jännittääkin, mutta sitten taas, että se kääntyy semmoisen hysteerisen naurun puolelle. No mun vahvuus on ehdottomasti toi keskivartalo ja kehon hallinta. Mä oon ihan loistava noissa laitteissa. Kyllä mä jännitän ehkä niitä, mikä toi uusi vekotio, että se näyttää aika hurjalta, mutta en mä kaasti ole jännittää tyyppiä, mutta se ehkä vähän sillä lailla kuumottaa. Vahvuudet. Kova itseluottamus. Mun henkinen kantti on ihan jäätävä. Tervetuloa Linnanmäen testiajoon. Tänään laitetaan kaikkien henkinen kantti koetukselle ja rikotaan vähän rajoja. Ennen kuin lähdetään kovimpiin laitteisiin, niin otetaan lämmittelykierros. Onko kaikki valmiina? Vamos! No niin, nyt loppu lämmittelykierros. Me aletaan tosi toimia. Ensimmäisen laitteeseen lähtee pihla. Mä lähden pihlaan sun mukaan, mä otan pienen kameran ja kuvataan sun reaktioita laitteessa. Pihla, sä oot aina tykännyt Linnanmäestä lapsesta asti, niin sen takia mä oon valkannut sulle tämän perinteisimmän laitteen täällä, eli tämän puuvuoristoradan. Ihanaa. Tykkäät myös jarrumiehistä, niin... Tykkään jarrumiehistä. Jarrumiehethän on lintsin kovimpia jätkiä ja ihania hottiksia täälläkin. Ihan mahtavaa, hei. Mennään tuohon laitteeseen. Apua, mennään. No niin, Pihla, kerro millaista oli? Ihanaa. Ja tuoksuu vielä hyvälle samalta. Tuliko mitään lapsuuden muistoja? Joo, tuli semmoinen. Aina mä joskus pienenä haaveilin, että mä saisin jäädä jumiin. Tai että se laite jäisi jumiin niin, että saisi kiipeillä alas. Koskaan se ei jäänyt jumiin. Okei. Okay. No mutta ehkä ensi kerran me saadaan järkättyä sulle semmoinen, että okay. Laitetaan sut jumiin tuohon. Sidotaan sut tonne ylös. Hyvä. Jes, kiitti. Kiitos. Mä oon ihan pelkästään sun nimen takia valkannut sulle tän vonkaputoksen ja mennään kattoo, mitä märäks me Simo oikein saadaan. No, katsotaan. Yes.
Nyt me saatiin tietää, mistä sun nimikin tulee. Nyt ollaan ihan märkiä. Joo, nyt ollaan kyllä ihan märkiä. Joo. Alhaalta ylös asti. Joo, mites tota, kuvaile vähän tota raidea, oliks hauskaa? Oli se ihan hauskaa. Aluksi oli vähän niinku odottavainen tunnelma, mutta loppuhuikennus oli kyllä kaiken arvona. Joo, toi vähän niinku petaa tossa koko ajan, se venaat. Niin. Ja yhtäkkiä kulman takaa tulee törkeästi vettä. Niin... Joo, kyllä se törkeästi tuli. Niin tuli, hyvin se selvinnyt. Ei mitään. Jees, kiitti. No niin, Mira, tuleeko sulle koskaan laitteessa huono olo? Ei. Okei, mä ajattelin, että me testataan sitä ja sen takia mä oon valkannut sulle tän kiepin. Yes! Ihan niin, mahtava. Hyvä. Kieppi on, kato, vanha telineen jumpparin tuonne kunnon kiintopyörähdys ja kieppi on tuttu juttu. Ihan mahtavaa, mennään kokeilemaan. Mennään kokeilemaan. Yes. Tää on niin siistiä, vähän kuin hevosen kanssa ratsastaa, niin jää sellainen kestohymy. Ihan mahtavaa. Sä suoriudut ihan loistavasti tosta. Olipa hauskaa. Kikatus koko ajan. Mistä tykkäsit eniten tossa? No se oli ihanaa, sit kun oikein pyörittiin ympäri. Se on muljahtava tunnelma. Okei, tuut varmaan uudestaan. Mä tuun uudestaan. Tullaan. Jes, kiitti. Okei, Jussi. Linnanmäen testiajo jatkuu ja sä varmaan ymmärrät sen, että viimeksi sä jänistit tosta ukosta, niin tarkoittaa sitä, että mennään tänään siihen. No niin, mä oonkin miettinyt semmoista uutta ohjelmaformaattia kuin I Kill Arman. Okei. Okay. Mä näen, miten murtunut sä oot ton hymyn takana, mutta me mennään nyt kuitenkin kokeilemaan tätä laitetta. Eiks niin? Yes. No niin, Jussi, mitkä fiilikset? Ihan huikeet fiilikset. Älyttömin laite, missä on ikinä ollut. Samaan aikaan, kuinka voi olla maailman pelettävin laite ja siitä saa jotain euforia fiiliksiä. Eikö se on mahtavaa? Vähän kuin tämmönen tähtiosalta fiilis koko ajan. Siis tota ei voi selittää, se pitää kokea. Hyvin sä vedit. Toi oli kyllä kova se. Onneksi olkoon. Laitteet on nyt testattu ja jokainen suoriutui omasta tehtävästään erinomaisesti. Mä oon ylpeä teistä ja mä aion viedä teidät ravintolan jarrumieheen syömään pihvin. Kaikkiin laitteisiin ei ehditty tänään, mutta muistakaa, että Lintsi on auki syyskuussa viikonloppuisin. Voitte tulla uudestaan, mutta nyt lähdetään syömään. Tämä oli Linnanmäen testiajo.